Minun mielessäni on eräs Raamatun sana, ja luen sen tässä nyt jatkoksi sille hyvälle, mitä täällä olemme jo kuulleet. Ja nythän meillä onkin aikaa tänä iltana, kun kello on 6:50. 1, 2, 3, 4, 5 tuntia on aikaa. Pitää vielä jatkaa koko. Ja kuka, kenellä on muilla aikaa, niin se voi päättyä kello 24. Mutta saa se päättyä minun puolesta aikaisemminkin, ei, mä olisin siitä vain kiitollinen. Mutta on meillä nyt 5 tuntia ainakin aikaa tätä vuorokautta. No niin, että istut tukevasti nyt. Luen täältä Luukas 11. Ja siellä muutamia jakeita, vaikkapa jakeesta 19 eteenpäin. Mutta jos minä Beelzebulin voimalla ajan ulos riivaajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos? Sen tähden he tulevat olemaan teidän tuomarinne. Mutta jos minä Jumalan sormella, toinen käännös sanoo Jumalan hengen voimalla, ajan ulos riivaajia, niin onhan Jumalan valtakunta tullut teidän tykönne. Toinen käännös sanoo, onhan näytetty toteen, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tykönne. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä ja voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan. Joka ei minun kanssani kokoa, se hajoittaa. Jeesuksen päivinä, kun hän oli täällä maan päällä sen 3,5 vuotta, minkä hän toimi siis julkisesti, niin koko sinä aikana oli sitten merkillinen riita ja kahina Jeesuksen ympärillä. Olisi ajatellut, että Jeesuksen ympärillä oli mitä suloisin rauha ja leppoinen kesäillan suloinen Välimeren hiljaiset tuulet ja puhaltamiset ja kaikki olisi ollut niin mukavaa ja rauhallista, kun Jeesus oli maan päällä Jumalan poika. Oli sieltä kaikki rauhattomuus, levottomuus ja taistelu ja kaikki on loppu, että kaikki vaan, että oi kiitos Jumala, Jeesus on täällä kyllä, on mukavaa. Ei mitään kahinaa. Mutta se oli ihan päinvastoin. Koko se 3,5 vuotta, kun Jeesus toimi sen jälkeen, kun hän oli ollut Jordanilla kasteella, ja sitten Jumala täytti hänen pyöllä, hengellä ja tulella, niin koko sen ajan, siis siitä lähtien, oli vain kahinaa hänen ympärillä. Ainainen taistelu, ainainen sota, ainainen metakka. Milloin, milläkin tavalla hyökättiin häntä vastaan. Milloin häntä kiusattiin millä, milloin verorahalla, milloin milläkin. Näytä merkki taivaasta, mikä sinä olet, kenen vallalla sinä näitä teet ja mistä sinä olet saanut tämän voiman ja oletko sinä Jumalan poika? Sano se meille suoraan, jos sinä olet sitä. Ja ainainen metakka. Ja tässäkin tapauksessa nyt oli taas kova riita tullut semmoisesta asiasta, kun Jeesus paransi erään miehen, joka oli mykkä ja kuuro. Ja hänessä oli ollut vielä joku vaikea henkivaltakin. Niin Jeesus vapautti tämän miehen, että mykkä mies alkoi puhua, vapautui tuosta saastaisesta hengestä. Ja alkoi kiittämään Jumalaa. Niin tästä tuli riita. Oli hyvä, ettei ollut Jerusalem Post silloin vielä ilmestynyt. Siellä olisi ollut psykologilla juttuun palstaa ja jutun juurta niihin. Joo. Että mitäs tämä nyt on mykkä puhuu? Tämähän on ihan kauheeta, että mykkä rupeaa puhumaan ja Jumalaa kiittää. Tämähän on ihan hirmeetä, että saastaisesti henkien vallassa oleva mies rupeaa vapaana kävelemään täällä ja onnellisena Herraa kiittämään. Kukas tämän on parantanut? No tuo Jeesushan se paras. Joo, tuo Jeesus. Beelzebulin päämiehen riivaa ja voimalla hän ajaa ulos riivaa. Se psykologeista ei tietty mitään, mutta ne tiesi, että piru on olemassa jo silloin. Niin, joo, että pirun voimalla Jeesus paransi tuo mykän miehen.
Silloin Jeesus otti puheenvuoron, hyvin vakavan puheenvuoron. Ja sanoi, että kuinkas tämä nyt oikein on mahdollista tämä asia. Jos joku valtakunta riitaantuu itsensä kanssa, niin eihän se valtakunta voi pysyä pystyssä. Mehän näemme nykypäivinä, kun nuo pienet valtakunnat riitaantuu sisäisesti. Nehän hajuaa pillan päreiksi ja pirstaleiksi. Nehän voisi vaikka kuka toinen valtakunta vallottaa, kun niillä sisällissodat on siellä. Eihän ne pysy pystyssä, ne on konkurssin partaalla justi. Niin kuin siilet ja monet muut siellä, niin kun ne on keskenänsä ja Etiopia parhaillaan, niin kaikki on konkurssin partaalla, kun ne on keskenään riitaantunut. Jeesus sanoi, että jos nyt riivaajakin Beelzebul on riitaantunut siellä oman perheväkensä kanssa, niin sehän hajoaa se valtakunta. Eihän se pysy pystyssä. Ja hän sanoi sitten näin, että mutta jos minä Jumalan voimalla ajan ulos riivaajia, ja siihen kuuluu kaikki sairaiden parantamiset, eihän kaikissa ihmisissä riivaaja ole, se nyt on järkeenkäypä asia, mutta tässä oli ollut riivaajakin tässä yhdessä miehessä. Jos minä Jumalan voimalla ajan ulos riivaajia, ja siihen me voimme lisätä siis parannan sairaita ja mykkiä ja avaan sokeiden silmiä ja kuurojen korvia ja nostan halvaantuneita ylös ja rampoja kävelemään ja parannan kaikkia rainaisuutta. Jos minä teen tätä Jumalan voimalla, kenen voimalla sitten teidän lapsenne sitä tekevät? Mutta ne ei oikein vieläkään ymmärtäneet tätä asiaa, niin hän selostaa heille sitten vielä tarkemmin ja sanoo tällaisen esimerkin, että jos väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Mutta jos häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä ja riistää häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saali. Nyt tällä väkevällä, joka vartioitsee kartanoa, Jeesus tarkoitti Beelzebulia, sielun vihollista. Tämä kartano, tämä maailma on suuri kartano. Ja täällä oli eräs herra, joka kerran omisti tämän kartanon. Ja oli koko tämän kartanon valtias, ja hänen rouvansa oli kartanon valtiatar. Ja heidän nimensä oli Aadam ja Eeva. Ne on ollut maailman suurimmat maatilan omistajat. Joo, eikä pakettipelloista puhuttu mitään, ja kaksi ihmistä omisti kaikki. Mutta ne osas hoitaa muutaman vuosikymmenen asioita. Niin. Joo, mutta eräänä päivänä tämä kartanon herra, rouvansa kanssa yhdessä, myivät koko kartanon saatanalle. Koko sukunsa, koko maansa, koko alueensa. Ja itsensä, ja kaikki jälkeläisensäkin. Ja tähän suureen kartanoon tuli toinen isäntä. Ja toi aseet mukanansa, jolla alkoi vartioimaan tätä kartanoa, pitämään sitä kurissa ja pitämään vankina niitä ihmisiä, jotka asuivat tässä suuressa kartanossa. Ja tällä uudella isännällä, joka tuli tähän kartanoon, kenelle Aadam möi lankeemuksen kautta koko kartanon. Hänellä oli kolme voimakasta asetta. Yksi oli synti, yksi oli sairaus ja yksi ase oli kuolema. Ja näillä aseilla tämä kartanon herra vartioitsi, siis tämä väkevä tätä kartanoansa ja piti ihmisiä vankinaan ja pelotti näillä aseilla. Kuolema, se on kaamea ase. Se on kautta aikojen kuolema on ollut hirvittävä asia. Aadamin lankeemuksesta jälkeen kaikki ovat pelänneet kuolemaa. Koko luomakunta pelkää kuolemaa. Kedon eläimet, matokin pelkää kuolemaa. Kaikki näkee kuolemassa vihollisen. Ja Raamattu sanookin, että vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Kun ihmiselle alkaa vain lähestyä kuolema, hän saa olla ateisti tai fasisti tai kommunisti tai porvari tai jätkä tai puliukko tai kuka tahansa, miljonääri, ei mitään haittaa. Mutta kun kuolema vaan alkaa kolkuttelemaan porteilla ja alkaa ilmoittamaan, että ovi raolleen,
Minä olen tulossa. Aina säpsähtää. Aina säpsähtää ihminen. Ja yrittää paeta. Sillä se on ase tämän kartanon herran kädessä. Ja se on peljättävä ase. Minä tässä kerran tältä paikalta, mutta silloin tämä oli vähän tuonempana tämä tuoli, niin mainitsen yhdestä tanskalaisesta rikkaasta pankkiirista, joka sai sydänkohtauksen. Hänen luoksensa kutsuttiin lääkäri, hänen perhelääkärinsä. Ja tämä lääkäritutkija sanoi sitten, että aikaa ei ole, ehkä 3 tuntia. Ja sitten se on loppu sinun elämässä. En minä voi mitään. Tämä pankkiiri sanoi, että, en muista sitä summaa, mutta se on aika iso, kun minä luin tuon jutun. Ja hän sanoi, että minä maksan niin ja niin paljon, jos autat niin, että minä jaksan elää aamuun asti. Tämä lääkäri katsoi vakavasti tähän rikkaaseen mieheen ja sanoi, minä voin kirjoittaa sinulle reseptin. Minä voin antaa sinulle lääkemääräyksen. Mutta minulla ei ole myydä aikaa. Aika on Jumalan käsissä. Kukaan ei voi myydä aikaa. Maailmassa voidaan rahalla ostaa mitä tahansa, mutta aikaa ei voida ostaa rahalla, kun eräänä päivänä kuolema tulee. Ja tällä vihollinen pelottaa jokaista asukasta tässä suuressa kartanossa. Mutta täällä sanotaan, että kun häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä ja riistää häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti. Kuka on tämän kartanon herraa väkevämpi, joka voi kuolemankin riistää aseen hänen kädestään? Hänen nimensä on Jeesus Kristus. Ja hän oli niin vaatimaton ulkonäöltään tullessaan tänne maailmaan, että hän syntyi vain tallin seimeen, vuoreen hakattuun onkaloon, jossa juhtia pidettiin yöllä, syntyi sinne pahnojen päälle. Eli puusepän poikana, ja kun varttui mieheksi, itse teki vaatimatonta puusepän työtä kaikessa hiljaisuudessa. Oppimaton mies. Mutta tässä miehessä oli mies, jolla oli kuoleman ja tuonelan avain. Ja eräänä päivänä tämä mies naulittiin ristille ja hänet tapettiin. Ja saatana riemuitsi kartanon herra koko sielunsa syvyydestä, että tuo mies saatiin pois. Sillä Jeesus oli 3,5 vuoden aikana saanut sellaisen hämmingin aikaan koko kartanon alueella, pihamaalla ja joka paikassa, vaan puhuttiin tästä miehestä. Ja saatan oli yrittänytkin, milloin syöstä jyrkän tieltä alas, milloin mitäänkin yrittänyt saada tuhota tämä miehen elämä. Liikkuu täällä minun alueellani niin kuin itse valtias, eikä kysy mitään lupaa, minne menee, menee vaan. Ei pelkää aaltoja, ei vettä, ei myrskyä, ei nälkä kuolemaa, ei pelkää mitään. Tämä mies on tuhottava, tämä vaarallinen. Ja tuli se kauan odotettu päivä, että tämä mies riippui ristillä 2 ryövärin välissä tuomittuna. Ja silloin väkevä piti suurta riemujuhulaa siellä valtavien kansamassojen kerran. Nyt hän on pois! Nyt hän kuolee! Nyt me pääsemme hänestä eroon! Ja hän todella kuoli. Mutta mitäs tapahtui hebrealaiskirjeen kirjoittajan mukaan? Hän kuolemansa kautta kukisti kuoleman. O Jeesus Kristus! Se, mikä saatana luuli, että se on hänen voittonsa, se oli hänen tappionsa. Ja minä olen monet kerrat ajatellut sitä, kuinka saatana riemuitsi siellä ristin ympärillä, ja kuinka koko Tuonelan väki siellä pimeyden valtakunnassa riemuitsi. Nyt se mies kuolee, nyt se mies kuolee. Odotte, nyt hän kuolee, pian hän kuolee, ja tulee alas Tuonelaan niin kuin kaikki muutkin kuolevaiset. Ja Jeesus todella kuoli.
Ja hän astui alas tuonelaan. Ja siellä odotettiin, niin kuin kaikkia muitakin kuolevia. Ryövärit vielä jäi hetkeksi sinne roikkumaan. Mutta Jeesus kuoli ja astui alas tuonelaan. Mitä arvelet, että tapahtui tuonelassa, kun Jeesus astui tuonelan porteista sisään? Siellä tuli kuolema ruhtinas, jota hän oli odottanut tätäkin miestä, niin kuin ensimmäistäkin Aadamia. Nyt sinä tulet. Nyt sinä tulet. Nyt sinä tulet. Jeesus kävelee porteista sisään. Katsoo kuoleman valtiosta suoraan kasvoihin. Ojentaa kätensä ja sanoo: avaimet. Avaimet. Kuoleman ruhtinas alkaa vavista, perääntyä. Avaimet. Ja hän ottaa kuoleman ja tuonelan avaimet. Kohottaa ne kädessään tuonelan valtakunnassa. Katsoo siihen osastoon, missä vanhan liiton pyhät olivat olleet Aabelista lähtien. Kohottaa avaimia. Sanoo kädellään: tulkaa! Ja silloin koko vanhan liiton pyhien joukko heräsi silmänräpäyksensä eloon. Abraham, David, Gideon, kaikki Simpsonit ja kaikki muut. Oh! Lähti liikkeelle. Jeesus sanoi: tulkaa ulos! Eikä astui tuonelan porteista ulos. Ja tyhjensi koko vanhan liiton pyhien osaston. Ja sanoi: nyt me menemme paratiisiin. Halleluja! Ja avasi paratiisin portit. Ja kun hän sitten ilmestyi myöhemmin Johannekselle Patmosluodolla vielä, niin hän sanoi vielä, että minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Minä olen ensimmäinen ja minä olen viimeinen. Minä kuolin kyllä, mutta minä elän aina ja iankaikkisesti. Ja kun minä avaan, ei kukaan sulje. Ja kun minä suljen, ei kukaan avaa. Ja hän voitti kuoleman. Ja hän nousi esikoisena kuoloon nukkuneista. Ja hänen tulemuksessaan kukin vuorollaan, kun hän ilmestyy. Jumalalle kiitos. Ja nytpä onkin uskoon tulleelle ihmiselle: Kristus on minulle elämä ja kuolema on minulle voitto. Kuolema ei olekaan enää kuolema, vaan se on voitto. Ja se on niin valtava voitto, että kun Jumalan lapsi tästä lähtee, jos hän kerkeää vielä päätänsä kääntää, niin hän sanoo kuolemalle vaan: missä on sinun otasi? Missä on sinun otasi? Aina kuhumaan vielä! Jeesus rakas, halleluja! On se valtavaa olla pelastettu! Ei tarvitse kuolemaakaan pelätä! Ja vanhan liiton marttyyrit ovat osoittaneet sen verellään todeksi. Eikä 50 miljoonaa marttyyriä, 60 miljoonaa olisi marssinut petojen kitaan, laulaen, soittain, ylistäen elävää Jumalaa. Ja vielä sanoo, että yllyttäkää pedot meidän päällemme, jos ne tulee laiskaksi eikä halua tulla, niin kiihottakaa niitä. Oh, ne nauttivat siitä, että Kristuksen voiton perusteella olivat voittaneet kuoleman. Koska kuolema oli heille voitto. Kristus oli elämä. Kuule, aseet on riisuttu väkevältä. Ja sinun ei, jos sinä tulet Jeesuksen omaksi, sinun ei tarvitse pelätä enää kuolemaa. Vaan mitä lähemmäksi kuoleman päivä tulee, sinä vain kohotat käteesi, jos vielä sen verran ruumiissa on voimia. Oi kiitos Jeesus, että voitto on tässä nyt aivan minun edessäni. Hallelujaa. Kiitos Jeesus. Hän riissui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Ja kyllä se on kuolemalle kova häpeä, kun täällä on pelottanut ihmisiä koko ihmisen elämän ajan. Ja sitten ihminen yhtäkkiäkin tulee uskoon, ja kun kuolema tulee, niin uskovainen hymyilee kuolemaan. Ei mulla ole mitään sun kanssa tekemistä. Ole hyvä ja mene taka-alalle. Ja kuolema jää vaan haukuttelemaan sinne, ja Jumalan lapsi menee kotiin Herran luoksi. Katsos, kun aseet on riisuttu. Hän riisui väkevältä aseet. Mutta kun ihmiset ei tiedä tätä, niin ne elää kuoleman pelossa ja kuoleman kauhussa. Mitä tästä oikein tulee? Ei sinun tarvitse pelätä.
kuolemalta on riisuttu aseet, väkevältä on otettu aseet, kun sinä uskot Jeesukseen Kristukseen. Kuolemalla oli vielä kaksi muuta väkevää asetta. Toinen oli synti. Ja mikä valtava ase synti on tämän väkevän kädessä. Mitä tuhoa saatana on saanut synnillä aikaan. Voi sitä itkujen määrä ja tuskien summaa, mitä tämän maapiirin päällä on ollut ja on tänään. Sen tähden, että on olemassa sellainen, josta sanotaan nimellä synti. Synti. Se on ase, joka puree jokaisen ihmisen elämään, joka ei usko Jeesukseen Kristukseen. Se on ase, joka lävistää vahvimman panssarin ja hienoimman kaavun ja komeimman silinterihatun läpi. Menee synti läpi. Se on ase ja se on saatanan kädessä. Niin kauan, kunnes ihminen uskoo Jeesukseen Kristukseen. Mutta sinä päivänä, kun syntinen tulee Jeesuksen luokse ja sanoo, että Jeesus, sinä näet, miten saatana on ampunut nuolia minun elämään, että minä olen kuin rikki revitty seula. Jeesus, vapauta minut. Mitä tapahtuu? Jeesus sanoi, juu, kyllä, tässä ja nyt. Hän voitti synnin vallan. Ja hän voitti sen kuolemansa kautta. Hänet tehtiin kirjoitusten mukaan, hänet tehtiin synniksi. Ja hän vei sinun syntisi ja koko langenneen Aadamin synnin ruumiissaan ristin puun päälle. Ja hänet tuomittiin synniksi tehtynä. Puhdas, viaton, syntisistä erotettu. Hänet tehtiin synniksi. Ja Jumalan tuomio kohtasi häntä. Jumalan rangaistus kohtasi häntä. Jumalan vanhurskas viha syntiä kohtaan iski Jeesukseen. Jumala oli kironnut synnin. Sillä Jumala vihasi syntiä enempi kuin mitään muuta koko maailman kaikkeudessa. Jumala vihasi niin syntiä, että sanoi, joka syntiä tekee, sen täytyy kuolla. Ja sille ei löytynyt peruutusta, Jumala oli sanonut niin. Ja jokaisen oli kuoltava, koska hän oli tehnyt syntiä. Tuli synnitön. Ja hänet tehtiin synniksi. Ja hän meni toisen edestä kuolemaan. Ja hänet tuomittiin, tapettiin ja kirottiin. Ja ase. Synnin kärki, voima, valta riistettiin väkevän kädestä. Ja nyt joka ainoalla ihmisellä, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen, hänellä on täydellinen vapaus ja elämä. Jeesus sanoi, että sen, jonka Jumalan poika tekee vapaaksi, hän tulee todellisesti vapaaksi. Halleluja! Vaikka saatana ampus nuolia, että niitä tulisi yhtenä punaisena kärkenä joka puolelta. Joko Jeesuksen oman ihan voittaja, kuninkaallinen, halleluja. Ja kuninkaallisia muuten maailmaskin vartioidaan melko hyvin, eikö? Konsulaattejakin jo vartioidaan nykypäivänä, kun ne pelkää terroristia, niin joka paikassa velisee poliisia. Ja kuninkaallisia vielä enempi. Mutta siinäkin voi joskus erehtyä, ettei ne vartijat oikein aina ehdi olla ajan tasalla. Mutta kun sinusta tulee Jumalan lapsi ja sinä tulet taivaalliseen kuninkaalliseen sukuun, niin sinua vartioidaan niin tarkasti, jos sinä vain uskot Jeesukseen Kristukseen, että saatanalla ja synnillä ei ole mitään valtaa sinuun. Jeesus sanoo, maailman ruhtinas tulee. Ja minussa hänellä ei ole mitään. Amen. Ja kun ihminen uskoo Jeesukseen, hän tulee yhdeksi hänen kanssaan. Yhdeksi hänen kanssaan. Minä tulen
ja teen asumuksen teissä. Jolla on Kristuksen henki, hän on hänen omansa. Jolla ei ole Kristuksen henkiä, se ei ole hänen omansa. Meidät yhdistetään uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Ja jos minut meinataan kukistaa, niin ensiksi pitää kukistaa Jeesus. Muuten se ei onnistu. Amen. Mistä löytyy se valtias, joka kukistaa Jeesuksen? Sanokaa se mulle. Niin minä katsoisin sitä Herraa silmiin hetken, jos löytyisi semmonen. Sitä ei löydy. Jeesus omalla kuolemallaan hän kukisti synnin vallan. Ja koska yksi tuomittiin jo minun synteeni tähden ristin puun päällä, niin kuka minut tuomitsee toisen kerran? Samasta rikoksesta ei voida tuomita kuin yksi kerta. Se on laki. Ja se pysyy voimassa se laki. Ja kun toinen meni kuolemaan minun tähteni, ja se on tapahtunut tosiasia. Mä tapaankin täällä rukousjonoissa ihmisille sanoa, kun ne sanoo, että mä toivon, että mä parantus. Mä toivon, että mä pelastus. Mä toivon, että mä pääsisin masennuksesta. Mä tapaan sanoa, että toivo katsoo tulevaisuutta, usko sanoo nyt. Minä julistan vaan tapahtuneita tosiasioita. Jos se käy, niin... Hyvä. Ja se useimmiten käy. Halleluja. Amen. Ja se on tapahtunut tosiasia, että minun syntini on viety ristille ja Jeesus on kuollut ja minä elän. Ja jos sinä aiot sanoa minut uskosta pois, sinun täytyy tuhota ensiksi Jeesus ja tehdä mitättömäksi hänen ristin kuolemansa. Mutta siihen ei riitä maailman valioarmeijat. Hän kuoli kerta kaikkiaan yhden ainoan uhrin. Ja mitä hän teki sen jälkeen? Hän nousi ylös taivaaseen ja istui valtaistuimelle isän oikealle puolelle ylimmäiseksi papiksi. Ja pirukaa ei tiedä, missä Jumalan valtaistuin on. Puhumattakaan ne ihmiset. On se sellaisessa paikassa vaan siellä kätkössä ikuisuuksien maailmoissa. Ja kuka sinne uskaltaa mennä, sitä minä pyydän kysyä. Synti on voitettu. Saatanalta on otettu tämä väkevä ase, ja Jeesus otti tämän aseen väkevältä, kun hän kuoli syntisen ihmisen tähden, että syntisen ei tarvitse kuolla, kun hän uskoo Jeesukseen. Jumalan kiitos. Ja tämä kolmas hirvittävä ase, mikä oli tällä kartanon väkevällä herralla, oli sairaus. Tuskin täälläkään on yhtään ihmistä, joka ei tietäisi, mitä on sairaus. Vaikka sinä itse olisi koskaan ollut sairas, niin kyllä kai joku sinun läheisesi on ollut sairas tai tuttavasi on ollut sairas. Ja se on voimakas ase. Väkevä kartanon väkevä oli hallinnut Aadamin lankeemuksesta lähtien kaikkia sukupolvia tällä aseella. Ampui ja tuhosi. Ja teki ihmisten elämän vaikeaksi. Teki heistä rampoja, raajarikkoja, sairaita, raihnaisia, sokeita, kuuroja, mykkiä, syöpätautisia, keuhkotautisia, sokeritautisia, munuaistautisia, kaikkia raihnaisuutta, migreeniä, mitä ikinä, niin kaikkia näitä, saatana, kylvi vain ihmisiin, yötä ja päivää, tuotakseen ihminen. Sitä varten sielun vihollinen on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Älä ikinä helli sairautta, että joo, Jumala pani minun päälleni sairauden ja Jumala tässä nyt minua kasvattaa tällä sairaudella. Saatana sinun päälle, se on sairauden panna. Jumala ei paa sun päälle sairautta, se on aivan varma tosiasia. Jos kerran et synnissä elä, etkä synnissä ryvön, niin kyllä ei varmasti Jumala pane sinun päällesi sairautta. Sinä voit sairastua kyllä, mutta Jumala voi kääntää senkin parhaaksesi ja toistenkin ihmisten parhaaksi. Se on muuten ihmeellinen tämä Jumalan maailma, että kun täällä pannaan pahakin palvelemaan hyvää. Niin kuin tämä Vaasalehden yksi kirjoituskin, älkää vaan moittiko sitä miestä. Viekää hänelle kukkia ja lohduttakaa, että ylivainio haluaa sinulle antaa kaakkukahvit. Niin. Ihmiset säpätty kauheita, mitä kirjoittaa nyt.
Jumala käänsi sen levy vaan näin päin. Joo, ja se alkoi soida toisinpäin. Joo, tämä on nyt pieni asia, mutta kaikki myötä vaikuttaa. Satojen ihmisten mielenkiinto heräsi, mitäs tämä pelastus oikein onkaan? Mitäs tämä sairaiden parantuminen oikein onkaan? Voiko nyt parantuakin ihminen? Voiko ihminen pelastuakin? Missäs niitä onkaan niitä kokouksia? Ja puhelimet kuumaksi, missä? Koska? Monelta on alkaa. Ai urheiluhallissa, onko tänä iltana? Onko niitä mulla, onko tänä tiistaina? Jumala kääntää kaikki parhaaksi. Ja jos sinä olet ollut sairas tähän iltaan asti, ja saatana on näillä myrkkynuolilla ampunut sinua ja yrittänyt tuhota sinun elämässä, ja tappaa sinut jo ennen aikaansa, tehdä työkyvyttömäksi ja onnettomaksi, niin uskallatko sanoa tänä iltana, että kiitos Jeesus rakas, että minuun on näin paljon isketty näitä sairauden nuolia. Kiitos Herra, että tämä kaikki kääntyy parhaaksi, sinun asiasi parhaaksi. Kiitos Jeesus näistä koetuksin päivistä, mutta Herra kiitos, ne kääntyy elämäksi ja onneksi muillekin ihmisille vielä. Näes, Jeesus otti tämän aseen saatanalta. Miten hän voi ottaa kartanon herralta tällaisen aseen, jolla se oli iskenyt Kainista lähtien, jokaiseen sukupolveen? Jeesus, kun hän tuli kuin Jumalan karitsa, taivutti päänsä. Ja koko langenneen Aadamin jälkeläisten sairaudet, kivut ja tuskat, hän alistui ottamaan ruumiisensa. Ja Jumala näki hyväksi, että sairautta ei nyt voida poistaa muuten. Ja tätä asetta ei nyt riisuta väkevän kädestä muuten. Mutta minä lyön omaa poikaa. Ja kaikki sairaudet, mitä on ollut, mitä on ja mitä tuleva on, ne lyötiin Jeesuksen Kristuksen ruumiiseen. Jumala näki hyväksi lyödä häntä sairaudella, sanoo Jumalan sana. Jumala löi omaa viatonta, tahratonta poikaansa sairaudella, että väkevältä riistettiin tämä asse. Että kun sairaus tulee tai on tullut, niin sinä sanot päin naamaa, turha yritys. Aseethan sinulta on riistetty. Minun sairautenihan pantiin jo Jeesuksen harteille. Minun sairautenihan lyötiin jo Jeesuksen ruumiiseen. Minun sairauksieni tähdenhän Jeesuksen ruumis runneltiin muodottomaksi. Minun sairaudet päällään hän meni ristille. Ja minun sairaudet häneen lyötynä, hänet otettiin verisenä ristiltä pois, ettei hän ollut edes ihmislasten kaltainen. Ja hänet vietiin tällaisena verisenä minun sairauksieni alla hautaan. Ja kivi haudan suulle ja hauta suljettiin. Saatana väkpä poistu, minun sairauteni on viety hautaan Kristuksen ruumiissa. Sinulta on aseet riistetty. Minä astun vapauteen ja alan ylistää Herraa. Ja kun sinä alat ylistämään Jeesusta Kristusta, että väkevältä on otettu aseet, kun alkaa tapahtua nopeassa tempossa ihmeellisiä asioita. Se astuu voimaan sinun kohdallasi, kun sinä alat ylistämään Jeesusta. Jumalan henki menee sinun ruumiisi lävitse ja sinä tunnet, oo, minä olen vapaa. Vapaa. Minun sairautenihan on viety ristin kautta hautaan Jeesuksen ruumiissa. Ja Jeesushan nousi kolmantena päivänä haudasta. Eihän hänellä ollut mitään sairautta enää päällänsä. Eikä syntiä, eikä tahra, eikä mitään muuta, miksi hänet oli tehty. Hänhän nousi voittajana siellä. Halleluja! Ja ne jäi sinne, jäi kääri liinat ja sinne sinun syntisi ja sinne sinun sairautesi ja sinne sinun raihnaisuutesi. Ja sinä koet Kristuksen kanssa uuden ylösnousemuselämän ja ylösnousemusvoiman. Ja Raamattu sanoo, jos nyt hänen henkensä, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän on henkensä kautta eläväksi tekevä teidän kuolevaiset ruumiin. Halleluja. Voi ihana henki. Hänen henkensä kautta.
sen hengen kautta, millä Jumala herätti Kristuksen kuolleista. Jos nyt Jumalan henki asuu sinussa, niin tämän saman ihmeellisen hengen ja ylösnousemusvoiman kautta Jumala tekee eläväksi sinun kuolevaisen ruumiisi. Ei sitä taivaassa enää tarvitse tehdä eläväksi, ei se ole siellä enää kuolevainen ruumis. Täällä, siellä meillä on ylösnousemusruumis. Aivan toista materiaalia. Halleluja. Täällä meillä on kuolevainen ruumis ja raihnainenkin joillakin. Mutta tämä tehdään eläväksi. Ja millä? Sillä hengellä, millä Jumala herätti Jeesuksen kuolleista. Ja aseet on otettu kartanon herralta. Nimittäin tuli häntä väkevämpi. Ja tämä häntä väkevämpi oli Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja otti nämä aseet, johon tämä väkevä oli luottanut. Ja joutui häpeänalaiseksi. Ja kyllä me näemme, kun syntinen pelastuu ja sairas parantuu, niin kyllä me näemme, minkä metakan tämä kartanon herra pitää. Katos, kun se on häpeissä. Hävettää, kun orja lähteekin vapautti. Sairas tuleekin terveiksi. Ja häpeet, enkös minä pystynytkään pitämään tuota sairaana. Ja minä ajattelin tappaa sen syövällä ja myrkyllä ja sokeritaudilla ja rampaudella ja rainaisuudella. Ja nyt se karkas. Niin se meni. Tuolla menee pitkin katuja ja kiittelee herra ja hyppelee vaan siellä, niin kuin rampa kauniin portin pielestä, kun lähti temppeli alueelle ja pomppi siellä puolipäivä alle. Joo, oli kaikkea ihmeenä ja kummana. Ja tämä astuu voimaan hyvin nopeasti, kun ihminen tajuaa tämän asian, että hänellä on oikeus terveyteen, oikeus vapauteen. Se kuuluu hänelle, se on hänen perintöosansa, niin se astuu nopeasti voimaan ihmisen elämässä. Jumalan kiitos. Ja tänä iltana täällä ja tässä huoneessa se astuu sinun kohdallasi voimaan. Aivan yksinkertaisella tavalla. Sinä vain alat kiittää Jeesusta, jos sinä olet vielä syntinen. Sinä alat kiittää, että kiitos Jeesus, sinä kuolit minun synteeni tähden. Se huomaa, että se on vapaa. Se tapahtuu ihan 5 sekuntia vain. Siinä silmänräpäyksessä, jos nyt avaat suusi siellä penkissä ja sanot, että kiitos Jeesus, sinä kuolit minun synteeni tähden. Niin sä oot vapaa siinä hetkessä. Siellä penkissä ja nyt! Ei siinä tarvitse tulla tänne eteen, että sitten vasta on vapaa. Sä vapaudut nyt, jos avaat suusen, että kiitos Jeesus pelastuksesta. Kiitos, että kuolit minun edestäni. Sinä olet minun herrani tästä hetkestä lähtien. Sä oot siinä silmänräpäyksensä vapaa. Minulla on Raamatussa todistus siitä Korneliuksen korissa. Oli kaikki pakanallisia ihmisiä, jotka eivät tienneet Jeesuksesta yhtään mitään. Ja kun Pietari tuli sinne ja julisti evankeliumia, tuli siihen kohtaan, että hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Silloin niiden silmät. Joka uskoo häneen. No ihan tuo nyt vaikea on. Minä uskon. Ja saa synnit anteeksi. Oi Jumalan rakas. Ja Jumala todisti, että se on tapahtunut tosiasiaan. Toi pyhän hengen tulla saman tien. Ja nämä uskoon tulleet alkoi ylistää uusilla kielillä. Ja Pietari saarna keskeytyy ja hän katselee juutalaisia veljiänsä siellä, että mitä te tuumaatte nyt tästä hommasta. Veljet pyörittelee päätänsä ja sanoo, ei me tätä ymmärrä. Niin, ensi alussa. Ja hämmästyivät, että pyhän hengen lahja ja pakanoihinkin. Niin, mutta katsos, Jumala on paljon hyvempi kuin ihmiset luuleekaan. Niin, se on sitten kurja, kun ei uskovaisekaan tajua, kuinka hyvä isä heillä on. Joo, niillä on monilla sellainen käsitys, että Jumala on semmoinen hirmut, Jumalalla on semmoinen rautaruoska. Ja kun lukee pitkin seurakuntaa ja katsoo, missä siellä on joku kompuroi. Aha, tuolla on taas. Aha, tuolla on taas yksi kompuroi. Aha, tuollakin taas yksi. Ja kun lukee, kun salapoliisit siellä sitten vakoilin, että missä niitä on. Kuule, minä kieltäydyn uskomasta sellaiseen Jeesukseen. Minulla on ihan toisenlainen Jeesus. Minulla on sellainen Jeesus, joka on kuollut minun synteeni tähden. Joka on täynnä armoa, sääliä ja rakkautta. Täynnä nostavaa, kantavaa voimaa. Täynnä anteeksi antamusta, täynnä uutta elämää. Riemua, iloa, vapautta. Tällaisen Jeesuksen minä tunnen ja tällaista minä julistankin.
Ja sinä koet sen tänä iltana, kun sinä uskot häneen ja tunnustat, että hän on Jumalan poika ja sinun herrasi. Sinä koet sen todeksi. Voi miten suloista olla pelastettu. Kyllä mä varmaan näytän hassulta täällä. Mulla on niin hyvä olla, mutta miten se voisi olla? Eihän se voi olla toisin kuin olla hyvä olla. Eikö totta? Kerta kaikkiaan synti on tuomittu. Sairauden vallat on tuomittuja valtoja, kuolema on voitettu, saatanalta on otettu kaikki aseet, millä se aikoi tuhota minut. Helvetin portit on pantu kiinni ja lukkoon vielä lujasti minun kohdaltani. Ja päärme portit on vedetty auki ja Jeesus, minä olen avannut nämä. Jos ei tästä jo hyvä olla, niin mistä sitten? Halleluja, kun toisilla on hyvä olla siitä, kun ne saa vanhan kaffipaketin pinkosta. Niin ne tulee se paketti kainoon, ja mä voisin Voi. Niin. Ja minun ei saisi olla hyvä olla siitä, että koko taivas on minun kotiini eräänä päivänä. Halleluja. Jumalan pyhät ovat minun veljeni ja sisarjani iankaikkisesta iankaikkiseen. Oi sitä puhtautta, sitä elämää, sitä kirkkautta, mikä on kerran siinä valtakunnassa, mihin Kristuksen voiton perusteella minäkin poloinen sinne kerran pääsen. Halleluja, jolle ei olisi mitään mahdollisuuksia muuten, mutta kun hän otti kaikki aseet saatanalta ja häpäisi vielä koko väkevän. Joo. Pakanat pilkkasivat aikoinaan, että missä on teidän Jumalanne? Missä on teidän Jumalanne vanhan liiton aikanakin? Ja kun Jumala pikkusen vaan sieltä pilven longan takaa vähän vilkasi vaan ja niin 85 000 miestä oli kedossa pitkänä siellä heti. Eipä puhuttu enää, että missä on teidän Jumala. Joo. Olisi mennyt 850 000, jos olisit aukasseet suusa toisen kerran. Mutta heille riitti 85 000 yhdellä henkäyksellä. Kun Jumala on kansansa keskellä, niin on viisainta, että ei kyselekään kovin paljon, missä on teidän Jumalanne, vaan sanoo, että hän on minunkin Jumalani ja minunkin vapahtajani ja minunkin pelastajani. Ja oi, hän on ikuinen turvakallio niille, jotka uskovat Jeesukseen. Aika on rientänyt ja nyt me ylistämme Herraa. Nousemme ylös ja palvomme yhdessä Jeesusta. Ja jos et se ole ikinä uskaltanut suuta savata kiitokseen, niin kiitän nyt tänä iltana. Palvon Jeesusta tänä iltana, ainoana voittajana, vapahtajana, kuninkaana, pelastajana, ainoana sairaiden parantajana, uudistajana, ainoana pyhällä hengellä täyttäjänä, palvo tänä iltana Jeesusta. Oh, miten ihana hän on, eikö totta? Oi, kiitos, siunattu Jeesus. Oh, mestari, halleluja. Herra, me palvomme sinua. Jeesus, kiitos, sinä riistit aseet väkevältä ja asetit julkisen häpeän alaiseksi. Kiitos, Herrat, sinä voitit kuoleman, voitit synnin. Ja Herra, sinä täytit, Jeesus, vielä lainkin minun edestäni, Jeesus. Sinä elät, sinä olet minun ylimmäinen pappini iankaikkisesta iankaikkiseen. Jeesus, minä palvon sinua. Jeesus, minä jumaloin sinua, Jeesus. Jeesus, minä rakastan sinua. Sinä tiedät sen, Jeesus, että sinä olet minulle rakas. Oh, sinä tiedät sen, Jeesus, että minä rakastan sinua. Enempi kuin mitään muuta koko maailman kaikkeudessa. Oh, minä palvon sinua tänä iltana, Jeesus. Oh, minä jumaloin sinua, Jeesus. Minä kiitän, että syntiset tänä iltana vapautuvat kertaheitolla, Herra. Aamen. Siellä Jumalan voimasta yksi on jo pumpuleissa. Aamen. Halleluja. Aamen. Oo, Jeesus, kiitos Jeesus. Oi, miten ihmeellinen hän on. Halleluja. Oi, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus vapaudesta. Vapaudesta, vapaudesta. Vapaudesta, Jeesus, halleluja. Oh, siunattu Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Me teemme niin kuin joka kaikkien nopeimmin toimii sinun avuksesi.
Laita vasen kätesi sairaan ruumiin osasi ylle. Tottele nyt minua tämä kerta. Missä sinun kipiä kohtasi on, siellä on jollakin pään särky. Laitapas kätesi otsallesi nyt siellä. Siellä on jollakin hartioissa vika, selässä. Missä liekään sydämessä, sinä itse sen tiedät. Tai jos se on lonkassa, siirrä vasen kätesi sinne päin niin lähelle kuin voit. Ja kohotapas oikea kätesi nyt ylös. Ajattele vain Jeesusta. Ja kiitä nyt siitä, että Pyhä Henki lankeaa sinun yllesi nyt. Kiitos Jeesus, että Pyhä Henkesi laskeutuu näiden ihmisten ylle nyt. Isä, sinun käskystäsi Jeesuksen nimessä, minä vapautan nämä ihmiset tästä orjuudesta ja pelosta. Sinun nimessäsi Jeesus, minä vapautan jokaisen masentuneen ihmisen tänä iltana. Siellä menee jo toisiin maailmoihin, ylistävä Herra. Jos tunnet, ettei jalat kestä, niin istu nopeasti silloin penkkiin, ei tarvitse tipahtaa sinne penkin väliin. Mutta sinä vapaudut sinun pelostasi nyt. Sinä vapaudut sinun pelostasi nyt. Siellä on nuoria ihmisiä, jotka on jatkuvan pelon alla. Sinä vapaudut Jeesuksen nimessä nyt. Ja kiitä Jeesusta vapaudesta, mikä sinulle on nyt tullut lahjana. Kiitos Jeesus, hallelujaa. Jumalan henki menee siellä sinun ruumiisi lävissä. Sinä tunnet, se menee kuin lämmin virta. Ja sinä pääset sinun selkävaivastasi nyt. Kiitä terveydestä. Siellä on jollakin korva kipiä tukossa. Kuuro toinen korva. Kiitä Jeesus, että Pyhä Henki menee sinun pääsi ja korvasi läpi nyt. Ja sinä vapaudut ja sinun korvasi avautuu. Niin kuin eilen iltana täällä tämän yhden veljen korva. Kiitä Jeesusta. Sinä sisko valkoinen villapaita päällä, rannekello siinä. Kiitä Jeesusta. Jumala voima lankee sinun yllesi nyt. Amen. Kiitos Jeesus, halleluja. Oh Jeesus, kiitos Jeesus. Oi kiitos Jeesus siitä, mitä Pyhä Henkesi tekee. Amen, oi Jeesus, me ylistämme sinua. Jeesus, minä kiitän sinua siitä. Oh, mitä Pyhä Henkesi on tehnyt. Kiitos Herra siitä, että tämä työ on sinun henkesi työtä. Oi, minä jumaloin sinua Jeesus, että yksin sinun Pyhä Henkesi parantaa ja vapauttaa ihmiset. Oo, mestari, me palvomme sinua. Jeesus, hallelujaa. Laskekaa kätenne, mutta palvokaa jatkuvasti Jeesusta sydämessänne. Kuinka monta on tänä iltana mukana, joilla ei ole pelastusvarmuutta? Ja toivot, että muistamme sinua rukouksin, niin saat kohottaa kätesi. Täällä Jeesus siunatkoon, siellä Jeesus siunatko, siellä, siellä. Jokaisella vanhallakin on oikeus ja lupa tulla. Tämä vakeva voimallinen herätyksen virta, joka on Suomeen nyt tullut. Suurin osa, mitä tulee tähän mukaan, on nuorta väkeä, keski-iästä alaspäin olevaa väkeä, jotka antavat elämänsä Jeesukselle. Ja Raamattu sanoo, sinun nuori sotaväkesi nousee niin kuin kaste aamuruskon helmasta. Aamuruskon helmasta. Silloin kun aamurusko on, aamurusko ilmaisee, että kohta nousee aurinko. Ja silloin siellä on kastehelmiä suloisesti maassa. Ne ovat puhtaita, kauniita, kirkkaita. Oi, miten ne kimmaltelee kauniisti. Ja kun sitten aamu aurinko on noussut, kastehelmet katoavat. Aamurruskon ensisäteet koskettelevat jo maata. Vanhurskauden aurinko Jeesus Kristus on nousemassa, joka tulee ja hakee kansansa kotiin. Ja juuri tässä Jeesuksen tulemuksen aatossa tämä nuori sotaväki nousee sieltä, kokee anteeksiantamuksen, pelastuksen, Pyhällä Hengellä täyttymisen. Ja oi miten kauniina
helminä, kastehelminä, he ovatkaan täällä kaikkien katseltavana. Ja kun vanhurskauden aurinko nousee, tapahtuu ylös tempaaminen ja heidät nostetaan kotiin Jumalan luo.